tempasin levyn tuohon hollille ja sitten pistin vielä tämän linjan molemmin puolin. Vähän tein liian pitkä siitä. Leveys on just sopiva, niin pyyhkäisee nämä suoraksi, niin, tai viivan mukaan, niin ne on sitten tämän kanssa suorat. Ja mun varmaan pitää laittaa, nyt täytyy vaan muistaa, ettei vahingossa tempase kiinni tätä. Onhan siellä tila. Niin, muuten käy silleen, että jos tarvii tai kun tarvii näitä tela ja muita juttuja ottaa pois, niin sitten on kauhea purkaminen, mutta nyt kun tämän saa tähän, niin sitten pitää ruveta miettimään tätä sivuhommaa. Mä mietin, että pitäisiköhän mun laittaa. Hetkinen, tää ei ole kyllä hirmu pitkä. Tääkin tehdä silleen, että perhana. Jos mä laitankin tuohon lankun. Pistää tosta alas noin puut ja saa sit mitä? Niin mä taidan tehdä. Ei tarvi kannattaa. Mut nyt teistääks nää? Tää nyt on taas vähän sellaista, että minkä verran haluaa laittaa. Ajattelin, että jos laittaisi 20 senttiä. Nämä on vaan ihan sen takia, että laitan roikkuu. Täytyisi jotkut tollaset tehdä tonne, että ei noita telaketjut pääse. Tonne mietin, että pitäisi tehdä sellainen joku, että mikä painaa tästä vähän alaspäin, niin se kiristäisi samalla. Mutta sen pitäisi olla sitten tietysti pyörivä. Nämä on ihan vaan, että saa laitettua tän. Tää ei tule jäämään tähän. Periaatteessa voisi jäädä. Sitähän ei mikään estäisi. Joten ihan tarkoituksella tolle, että tulee että se saattoi tulla vaikka vielä vähän. Näin. Oho, siinähän olisi hyvä vaneri. Saa itse asiassa vaikka näin pitkäänhän ei oo, niin kyllä mä tän käytän. Oi. Miksi sä nyt?
Aika jännä. Sitten tuosta eestä vetää viistoksi. No sitten ei kyllä paljon tarvitse pois ottaa. Periaatteessa pitäisi mennä. Uskaltaisinkohan mä tehdä molemmille puolille samaa vauhtia, käyttäisin sabluunana. Kyllähän sen pitäisi mennä. Mietin vaan, että olisiko tuossa. Periaatteessa tämä olisi hyvä, jos sitä tajelee jotain päin, tällainen, mutta tulee turhaa painoa siihen. Ja tällaisestahan saisi, jos tämä menisi, no itse asiassa, jos se menisi tohon akseliin asti, niin tästähän olisi saanut hemmetin jämäkä. Enpä ajatellut tota. No. Kaikkea sitä keksii näin jälkeenpäin. Mut toi on tossa. Oliks mulla nyt tohon taakke? Hyvä tää levyjen sauma tossa sellainen. Tää on siitäkään, että sä ettei tarvi arpoa, että osuuko kohdalleen vai ei. Ja kyllä mä teen tuplana ne saman tien, teen tonne toiselle puolelle sitten näiden sabluunoiden mukaan. Joo, ei muuta kuin siitä työ. Joo niin, täällä olisi nää. Tässä on väärinpäin. No niin, pysypäs nyt siellä. Nää on just silleen, että voi sitten täällä käy ihan kiinni ja jotain, jos on yli, niin vetää tuolla vaikka hiomakoneella. Joo. Mitäs tää sanoo tää? Se sanois. Hän sanois, että tosta. Kyllä. Se on siinä. Ja sitten tuo takana on tollanen. Tässä on hyvä, kun on tää levyjen saumakohta, niin siihen on kätevä laittaa. Se olisi niinku tää vetopyörä. Yes. Mikähän verran sitä. Jos ajatellaan, että se vetopyörä jää näkyviin, niin se olisi joku tommonen. Noin. Toiselle puolelle mä taidan tehdä 3 osasta. Tää sattuu olemaan niin hyvin tällä, että siitä ei lähtenyt kuin ihan terän verran pois. Niin muutenhan siinä ei nyt ole oikeastaan mitään ihmeellistä. Itse asiassa se on oikeastaan aika hyvä, kun se on oikeastaan sama, jos mä katkaisin tämänkin. Sinnehän voi laittaa sitten
vanerin palan taakke, mikä sitoo ne yhteen, niin saa tän sitten otettua pois tästä, että saa ton pyörä. Joo, kyllä mä katkaisen senkin, niin mä saan noin kiinni tohon. Laitan itse asiassa se tosta vähän eri. Tai koska mun tehdään, että katsoo sillä, että mulla on sopivan kokoiset levyt. Otetaan toi nyt vähän niinku kysymysmerkillä tosta. Mä käyn nää silppasee. Joo. Dooti. Testataan, että nää istuu siihen. Ja taas toisella kiinni kans siihen, kun tipahtaa muuten, kun otan ton. Tää on hauskat, nää olisi niinku niitin näköiset, nää ei oo uppokannat. Oliko pakko tippu? Tein tonne toiselle puolelle samaa vauhtia. Itse asiassa nää taisi mennä sekaisin, mutta ei silloin väliä. Pikkasen näitä joutuu säätämään. Tän takia on hyvä, kun on eri kärjet, kun on 2 konetta, niin ei tarvi olla kärkeä vaihtelemassa koko ajan. Voi käyttää periaatteessa toiseen puolelle, mutta periaatteessa ei pitäisi tarvita. Tää olisi saanut olla 5 senttiä molemmin puolin kapeampi. Tuli vähän leveäksi, mutta alun perin piti tehdä leveämmät noit teille. Eipä sen väliä. Toistepäin käy. Näitäkin osaa vielä säädettyä ja tosiaan maalit ja muut kun tulee, niin näyttää aivan toisenlaisen. Noin. Sitten pitäisi tehdä tonne taakke. Mut kaiken kaikkiaan se alkaa näyttää aika hyvältä. Joo.
Tässä ei nyt varmaan mitään ihmeellistä oo. Tän perälevyn mä äsken jouduin ottaa irti. Se oli jostain syystä vähän vinossa. Tää ei muuten mene ihan oikein. Tossa ei ole takata kuvaa, mutta se pitäisi olla vähän erilainen, mutta en anna häiritä. Tää tulee nyt menee näin. Tää onnistui täällä takapäässä hyvin, kun tää kulma on nyt näin. Tulee tästä yli. Mut joo, tarviiks tähän mitään? Tää nyt periaatteessa voisi laittaa kiinni, mutta tämähän on tämä ja tää irti, täytyy vielä tonne askarella sitä sun tätä. Mut joo, mä teen tän tähän ja sitten olisi oikeastaan nämä sivut. Seuraava sitten olisikin, että pitäisi hypätä tekemään reikää tonne. Tää on vähän liian. Täytyy käydä ottaa vielä puoli senttiä pois, mutta itse asiassa ei kun joo, mä teen sen. Tää joku kahdella. Tehdäänkin näin. Nää nyt on vähän täällä vielä irti, ettei niitä kannata ihmetellä liikaa. Se on henkisesti kiva saada näitä vähän eteenpäin, kun välillä aina tuntuu, ettei edisty, niin aina kun saa jotain paikalleen ja valmiiksi, niin saa nähdä, tarviiko tonne vielä jotain askaraa. Noin. Sitten tonne reijänkin. Pitäisi aukkoa suunnitella tonne. Siinä olisi 70 senttiä väliä. Ja mä ajattelin, että jos siitä tekisi vähän pienemmän, vaikka se 67, jos siihen saisi sen, kun mä hahmottelin sitä vanerikehää siihen. Tämä sanoo 67, eli onko siellä 38,5. Tuossa yhtään ei luota itseesi. Ei. Hyvä tarkistaa. Eli 33,5.
No niin. Merkkasi jo valmiiksi tuon paikan. No, hätä nyt. Mä tein tähän päähän tollasen ihan pienen kolon, niin toi ei, toi kynä ei luista. Joo, tässä on vielä kaikki nämä vaunun, tai siis tämän ylävaunun jutut on auki. Mä en oikeastaan yhtään edes miettinyt. Mutta tää olisi nyt tässä. Näissä on kipsilevyruuvit on vastakierre. Niin. Joo, nyt mä otan sen tosta pois, ettei mun tarvitse tohon ylös könyttää, niin mä teen sen reijän. Laitoin tonne toiselle puolelle on valmiiksi tää ja on noin merkannut noin paikat. Tää on siinä mielessä vähän tarkempi. Jos ja kun meinaa tehdä pyörivän ton kehän. Ja sinne tarvii sadasosan välyksillä olla, mutta edes samoilla lukemilla. Lähelle. Noin. Kiinni. Mikäs tää oli? Joku tollanen. Tulee näitä irroteltua, käytetty uudestaan tässä, niin joku saanut kipeät. On kyllä, kun mä sanoin sisälle istuun, niin jaa. Ei kyllä mikään iso karpaasi sinne mahu. Noin. Pitäisiköhän mun yrittää taivuttaa? Nyt täytyisi oikein laskea paljon tollain 2 PR toiseen. Miten se oli? Ympyrän kehä. Ei saakeli. Pääsenkään mä helpommalla, kun mä teen ihan vaan tällä. No, olkoon. Täytyy mä laskea. Netissä on hyviä laskureita, niin ei siinä tarvitse kuin laittaa tää, mitä tää nyt oli, 67, oikeastaan 68 se ulkokehä. Niin katkaisee oikein mittaisen vaneri. Niin tarkoitus siis olisi se, mäpäs nostan ton vanerin tosta paikalle.
Se on ihan kohdalla. Tarkoitus olisi tosiaan tehdä sellainen kehä tuohon sisäpuolelle. Ja sitten mulla oli vähän sellainen idea, että jos se kehä olisi sisempänä kuin tämä levyn reuna, niin siihen tulisi pyörät niin kuin näin päin. Varmaan 3kin riittäisi, niin, tai 4 nyt ainakin riittää, niin se estää niin kuin näin päin liikkumisen. Ja sitten kun ne on tässä kehän tai tämän pintalevyn alapuolella, niin ne sitten samalla estää tämän ylösnousemisen. Sellainen plääni mulla siinä. Mut joo. Mitähän siihen sitten? Se on joo. Se on sitten sen ajan murhe, sen ajan murhe, kohtahan se alkaa olla tässä edessä, että oikeastaan tässähän pitäisi ruveta kohtuuliin miettiä ylävaunu. Pahoittelut pienestä sekaisotkusta, mutta tosiaan näitä eri mittoja on tätä ylävaunua tekemässä, niin käytännössä näistä olen ottanut nämä ja sitten laittanut tuohon paperille. Seuraavaksi alan tekee runkoa. En tiedä, pitäisikö joskus kasata tämä ihan oikeinkin, mutta on tämä ollut hyvä, että tosiaan näistä saa, kun on mittakaavassa kuitenkin aika tarkassa, niin saa sitten näitä eri mittoja otettua tästä. Sitten kun näissä on näitä, että nousee kulmissa, tästä ensiksi kulma, sitten toinen kulma, niin niistä saa kaiken maailman korkeuksia sun muuta.